Tervetuloa uusi studioon. IFK tiedotti tänään aiemmin verkkosivuillaan Ville Peltosen päättävän uransa tähän kauteen. Ilkka, melko merkittävän suomalaispelaajan ura jää nyt historian siiville tämän kauden jälkeen. Niin minkälaisia ajatuksia oikeastaan tuo Peltosen lopettamispäätös herättää? No ehkä päällimmäinen fiilis on oikeastaan tällä hetkellä se, että erittäin hieno homma, että pystyy palaamaan tällä kaudella tolle tasolle, millä on pelannut. Että se oikeastaan, jos se olisi päättynyt siihen viime kauteen, kaikki nämä Ben Amor, Nurlun tapaukset sun muut, niin se olisi ollut tietyllä tavalla vähän sääli tuommoisen uran kannalta, mutta hän on osoittanut vielä tällä kaudella, että noinkin alhaalta pystyy tällä ikää vielä nousemaan. Se on mun mielestä yksi Peltosen uran itse asiassa kovimmista jutuista. No Peltosesta kun miettii, niin hänen suuruudestaan kun puhutaan, niin nousee varmasti esiin se ratkaisukyky kovissa paikoissa ja kuinka moni maaottelu ratkesi Peltosen maaleilla. Ja oikeastaan opetti semmoiselle kansalle, niin kuin jääkiekkoileva kansalle, jossa kuitenkin monet urheilukuvastossa meni, niin asiat oli kuitenkin rakennettu hopeamitalien ja pettymysten ympärille, mutta Peltonen tavallaan vapautti monet padot niillä kolmella maalilla, MM95, ja oikeastaan voisi ajatella, että niillä on oikeastaan ollut historiallisen iso arvo sille, että kuitenkin 95 jääkiekko oli nousemassa niin kuin laji aallonharjalle suomalaisessa urheilussa, mutta tavallaan se maailmanmestaruus nosti jääkiekon semmoiseen ylivertaiseen asemaan omalla tavallaan. Ja siinä niin kuin Peltosen maalle oli tietysti valtava rooli se maailmanmestaruuden myötä. Ja siinä mielessä se on ollut jääkiekkoilulle, suomalaiselle jääkiekkoilulle niin kuin kolmea maalia ja maailmanmestaruutta suurempi asia. Ehdottomasti. Ja oikeastaan Peltosta voisi luonnehtia näin, että hän oli etulinjassa siinä, kun tämä uusi sukupolvi nousi, joka ei enää niin sanotusti paskonut housuihinsa silloin, kun ruvettiin voitosta pelaamaan. Ja Peltonen oli ihan niin kuin avainhahmoja tässä sukupolvessa siinä mielessä. Ja monta kertaa niin kuin suomalaiset jääkiekkopelaajat laitetaan arvojärjestykseen sillä, että miten hän on pärjännyt NHL:ssä, että Peltoselle ei tullut semmoista lopullista läpimurtoa NHL:n niin kuin tähtiluokkaa, mutta ainakaan mulle se ei ole Peltosen arvoa pelaajana ja hahmona yhtään vähentynyt, miten omasta mielestä? No ei missään nimessä, että toki jos me ruvetaan listaamaan tästä Suomen kiekkohistorian kovimpia nimiä, niin ehkä Peltonen ei siellä ihan sanotaan top 3, top 5:ssäkään välttämättä tule just sen takia, että se NHL-ura on just ollut vähän heikompi, mutta oikeastaan jos vertaillaan maajoukkuetekoja, niin hänet voi nostaa ihan samalle viivalle Teemu Selänteen kumppaneiden kanssa. 4 kertaa olympiakisoissa, 4 olympiamitalia, sekin kertoo paljon Peltosesta. Ja mä en olisi ihan vakuuttunut, että maajoukkueura välttämättä on tässä vielä. Että Minskin MM-kisat voisi olla aika sopiva tapa päättää se maajoukkueura. Ja siis ei pelkästään sen takia, mitä Ville Peltonen on tehnyt suomalaiselle jääkiekolle, vaan ylipäätään, jos oletusarvo on se, että NHL-pelaaja ei kauheasti tuu Minskiin, niin kyllä Ville Peltonen niin kuin tommosena johtohahmona ja myös pelillisesti, niin ilman muuta on ainakin lähellä sitä paikkaa. Ja nyt jos mietitään, mennään vielä pienempään kuvaan, niin oikeastaan nyt IFK on loppukausi. Hän on oikeastaan nyt varmaan etsinyt semmoista tartuntapintaa, miten se joukkue saataisiin pelaamaan nyt yhdessä. Niin se, että Peltosella on nyt menossa viimeinen kausi, niin se on semmoinen asia, joka sitouttaa sen joukkueen ja tekee siitä joukkueesta varmasti nyt yhtenäisen, koska siellä pukuhuoneessa ei varmasti ole yhtään semmoista pelaajaa, joka haluaisi, että Ville Peltosen ura ei saisi parasta mahdollista päätöstä. No se on juuri näin, että oikeastaan tämä on niin kuin tämä voi olla se tekijä, joka vielä pelastaa IFK jollain tavalla. Toki kiire on ja paljon on asioita, mitä pitää tehdä, mutta tämä on varmasti semmoinen niin kuin yhtenäistävä tekijä tuolle joukkueelle ja nimenomaan IFK:lle, että ne haluaa pelata Peltoselle ikään kuin semmoisen kultaisen päätöksen niin sanotusti. Näin, ei muuta kuin jäädään seuraamaan, päättyykö se IFK on kausi kultaisesti vai ei, iso savotta edessä, mutta jos joku sen voi kääntää, niin eikä se Ville Peltonen ole. Kiitos seurasta.